kävin justiin testaamassa tuossa. Ei ollut kyllä mikään hirveä happy ending. Sattui ihan helvetistä terävät hampaat. Oli sillä eukulla ja väkisellä vaan tota runkkasi. Kunnon morkkis. Mutta pitihän se kokeilla. Jaa, minkä sellaista viinaa toi absintti on? You guys having a good time? But hold it in. Oh my god. Like, Colin's description of everything feels wet. It's so weird. Everything feels wet. Oli kyllä superhauska ilta justiin tossa kaikkien kanssa. Miettiin kyllä hauskaa ihan kunnolla. Homman nimi on kuitenkin seuraava. Meikä hukkasi meikän Visa Electro. Samalla meikän kännykästä loppuu akku ja meikällä on tässä joku tunnin matka meikän hostellille. Positiivinen juttu on se, että Bangkokin kadut on tosi turvallisia. Negatiivinen juttu on se, että mulla on yksi suunta ja meikä tietää, että meikä on tällä hetkellä menossa oikeaan suuntaan. Mutta se on kuitenkin 5-6 kilometrin päässä se hostelli, eli tässä on hyvin suuri todennäköisesti meikä hukkaan itseni matkalla. Onneksi meikä otin tiettyjä kiintopisteitä, esim. MBK Centeri ja Pao Tang, joten meikä pystyy aina kysymään neuvoa, apua, mihin mennä. Eikä kävelen tällä hetkellä tosi lujaa. Mulla tulee varmasti hiki tässä matkalla. Kello on 1 yöllä tällä hetkellä, eli meikä siinä 2 jälkeen varmaan himassa, jos kaikki menee hyvin siis. I got a bad feeling about this. Ja mulla ei ole siis yhtään massia, että meikä pääsis jollekin taksilla ynnä muuta. Niin se on se ongelma. Sen takia meikä joutuu kävellä. Tää epätietoisuus vähän kuumottaa meikää. Toivon vaan, että löydän kohta. Näkis jonkun maamerkin, koska siinä meikän hostellin lähellä, niin siinä on paljon tämmösiä tosi korkeita rakennuksia. Toivon vaan, että löytyisi joku semmonen paikka. Siitä meikä pystyis osaisin suunnistaa himaan, mutta katotaan. Tuon täytyy olla pohjantähti. Onneksi meikä on ritaria, meikä tietää nämä maamerkit täältä taivaaltakin, niin meikä pystyy suunnistamaan. Ei ihan joka ihminen pysty. Ei mitään. Onpa helvetin hyvää. Meikä näkee täältä asti jo. Matka on yli puoli tuntia, mutta meikä näkee täältä jo tuon yhden mestan, mikä on ihan vieressä. Mut meikä tietää ainakin, että meikä ei tuu eksymään tällä matkalla. Ihan vitsin hyvää fiilis. Oh yeah, there it is. Google Maps sanoo tunti 15. Ritar tekee sen 40 minuuttia. Mitäpä sanotte siihen? Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Kaduilla tulvii, asfaltti kiiltää. Vai otahan nyt. Oliko se meikän naama mikä kiiltää? No aivan. Meikä tein sen. Ja vitsin uskomaton fiilis, huhhuh. Meikän mesta on tuossa ees. Meikä on aivan poikki. Siis hei ja vitsit huhhuh. Oli kyllä rankka matka, mutta meikä teki sen kuitenkin. Ei tarvitse kyllä urheilla nyt pitkään aikaa. Hehehehe. Ei, ees vitsit ei onnistu. Meikä menee nyt nukkumaan, kiitos.
ja hyvää. Sieltä Larry Lynn alkoi kuivaa. And if you get wind, Larry has to pay him 45. He wins. No, shit. This is not cheating. Shit.